Moi. Nyt puhutaan vähän sanasta ei. Sana ei. Mitä sulla on ja mitä sulla ei ole? Onko sulla mummo? Onko sulla koira tai kissa tai auto? Ehkä sikari. Onko sulla talo? Onko sulla poro? Joo, mulla on mummo ja sikari. Kyllä, mulla on. Mutta jos ei ole. Mulla ei ole mummoa. Mummo on kuollut. Mulla ei ole mummoa. Ei ole mummoa. Mulla ei ole koiraa, ei kissaa, ei autoa. Myös mulla ei ole omaa poroa, ei taloa, ei tätiä, ei sikaria. Onko sulla?